Hyökkäjä Juuso Könönen viikko avattiin komealla vierasvoitolla Raumalla. Oli varmasti aika iso voitto muutama heikomman pelin jälkeen. Joo, todellakin oli. Että hyvä peli pelattiin, laadukas 60 ja oli isot pisteet sieltä ja vähän bussimatkakin lyheni, oli pitkä matka, niin kyllä se voittamisen jälkeen on mukavampi tulla yötä myöten pois. Kuinka paljon tuommoinen yksittäisen ottelun voitto antaa lisäboostia joukkueelle, varsinkin nyt kun ottelun ruuhkaa aika kovaa pelataan viikosta toiseen kolmeen peliin? No kyllähän se antaa lisää boostia, että haettiin sieltä kärkijoukkueelta niin vierasvoitto. Marraskuussa kotipelejä on aika vähän ja aikaa vietetään tosi paljon tuolla reissun päällä. Miten sinä pyrit minimoimaan tuon matkustamisen tuoma rasituksen? No kyllähän sitä Kuopiossa on tottunut matkustamaan, että täältä on pitkät matkat kaikkialle. Että se on toisaalta ihan mukavaakin mennä joukkueen kanssa, niin sinne henki kasvaa, mutta on se myös raskasta välillä. Entäs henkilökohtainen pelaaminen? Miten luisti on alkukauden ottelussa kulkenut omasta mielestä? No kyllähän sitä vielä on vähän parannettavaa, että ehkä ei ole tuloksellisesti mennyt niin hyvin mitä on odottanut, mutta toisaalta pelit on mennyt myös hyvin ja joukkueen eilähän tässä mennään, että hyvin on tullut voittoja. Perjantai-iltana vastassa peli kanssa, millainen vastustaja peli kanssa on? No peli kanssa on kyllä kovassa vireessä ja varmasti pureudutaan vielä lisää siihen palavereissa tänään ja huomenna, että ne on voittanut ja taitaa olla puntarin kädessä tällä hetkellä. Maalitili on sun osalta jo tälle kaudelle avattu, mutta tuleeko perjantaina heti lisää? No kyllähän sitä haetaan, että sen eteen tehdään töitä, että tulisi.